pienkaivimella puskien irrotus. Kai ne sieltä kohta paljastuu. Huomattavasti nopeampaa kuin kangella. Siinä lähtee kotkan siivet, kotkan siipi mukana. Niin, nostetaan vähän sivuun. Isoja. No jos 17 vuotta on siinä kasvanut. Hirveet juuri. Tossa ei tuo käy koukkase, niin tulee tollanen pieni nyhti vaan. 17 vuotta joo. Siihen on kertynyt sitä koirankusta ja lannotusta, niin siinä on hyvä. Ei sinne kannata mennä koneen alle, se voi se heilahtaa se. Aina on se turva-alue. Ihmiset ei aina muista, että oli moottorisaha tai mikä tahansa kone, niin siihen ei kannata mennä ihan parin metrin säteelle, kun se voi heilahtaa. Mutta tämmöisiä pihatöitä ja pihapalveluita tarjotaan myös videolla oleviin yhteystiedoin talonmiespalveluat gmail.com.